Tapain nyt. Just tolla. Hei, muru. Just tolla, ota takaisin. Ja tästä. Irkku-Liisa. Just se lähde, se pitää kokonaan alkuun, jos se siitä Maahan. tulee. Jos se niinku, se ei lähde ollenkaan sältään siihen. Noin. Toi on se juttu. Haju. Noin. Haju. Toivottavasti se ei tuo. Mä tiesin, että tää tulee olemaan kova juttu. Kyllä rahat jää toiseksi. Oho. Nyt kannattaa lyödä kädet yhteen. Se voi kyllä hyökät sieltä seinät sun päästä. Ei lainka tiedä. Kato jalat pitkän, ota äkkiä. No niin, muru. Silitamaan koiran sen tutkia. Se on tärkeää, että se selvittää itsellesi, että se Oho. No niin, sitten iirissivu. Vieläkin vaivaa. Siinä on. Kato, tuo haju ei lähde ikänä tosta taljasta. Se on siinä aina. Oho. Häiriöt ja yleistäminen. No. Mikä syy tässä on? Tää ei ole näin mahtavaa koronasyyttä. Mitä halutaan? Tätä koitetaan kuivata. Siis tää on niinku vaikea paikka sen vuoksi, vaan tää on ilmastoitu näin hyvin. Ja sit kone on varmaan, kun se lähtee. Tulee kova teho tällä. Ilman tätä niitä olisi kellari on kosteusvalvonta. Siis maakosteus. Ja nyt tuossa uudessa tutkimuksessa, mitä mä eilen silmäilin, niin puhuttiin siitä, että betoni, maakosteus ja betoni on, se tulee jotain myrkkyjä. Ja yksi syy on se, että suomalaisessa betonissa käytetään hienoa hiekkaa, joka sisältää mikrobeita todella paljon. Betonin valmistus. Mites se on?
Tuossa voisi olla yksi juttu, että olisi peili, varsapeili. Niin. Ja sen voisi tietty jollain systeemillä viritellä koiran kaulaa, että sitten ei tarvitsisi itse edes kumarrella. Ajoneuvon tarkastus on peilejä. Tuossa on pöntössä vielä. Mä en olekaan huomannut. Säikyttelevien piirteet. Tuossa on aivan pöntti. Se on lukossa siellä, ei ole. Mites tämä? Ei täälläkään. Tyhjä tänne. Mutta tässä on toi puupöydän allakin on yksi Niin on. pöytä ja kaksi tuolia. Katsotaan vielä nuo. Nyt menee rekkaan. Sulama. Toi olisi paha paikka laittaa ton Se taljan. olisi kyllä aika laitetaan. Siinä päin. Kuule pölähtää vaan kirkkuja. Luteita sinne olla. Luteita siellä on varovasti. Sori. Oho! Kiitti. Oho!